alun perin talo on tehty 1970 ja edellinen omistaja 1986 on tehnyt siihen aumakaton. Ja kun me muutettiin 2003, niin siinä remontin yhteydessä me päätettiin vaihtaa painovoimainen ilmanvaihto koneelliseen. Ja siinä vaiheessa tuli sitten jo MEPTEC esiin. Silloin tehtiin kanavat välikattoon, ilmastointikanavat, eristykset ynnä muut. Ja silloin valittiin semmoinen laite. Itse asiassa en ollut kyllä itse valitsemassa, mutta LV-suunnittelija totesi, että tämä on hyvä laite, pannaan tämä, joka oli vesikiertoisella patterilämmityksellä toimiva laite. Lämmitysjärjestelmä meillä on maalämpö. Ja just tehtiin syksyllä isohko remontti, jossa patteriverkosto lämmitys vaihdettiin vesikiertoiseksi lattialämmitykseksi. Ja sitten tässä remontin loppuvaiheella sinänsä hyvin palvellut lämmönvaihto LTO-kone niin sanoi sopimuksensa irti. Tosin 20 vuotta toiminut. Kerran on aikaisemmin mennyt patteri rikki ja huoltoja on tehty pari kertaa. Ilmastokanavoja on puhdistettu. Sitten päätettiin, että nyt ei lähdetä enää uutta vanhaa konetta korjata, otetaan uusi tilalle. Lähinnä kävin sivuja katsomassa vähän hyötysuhteita ja vertailin, että minkälaisia laitteita on tarjolla. Niitä on aika mukavasti onneksi kuluttajan kannalta näitä vaihtoehtoja. Vertailin. Lähinnä katselin, että mikä on meidän talolle minun mielestäni sopiva. Ja sitten olin yhteydessä eri laitevalmistajiin tai laitetoimittajiin ja päädyin sitten tuohon HomeMapiin. Mielestäni ja hyviä tarjouksia ja hyvä asiantunteva palvelu oli, mutta ehkä se HomeMap vielä erottui eri edukseen tuosta palvelusta ja tarjouksen tekemisestä. Ja heidän kanssaan sitten käytiin vaihtoehtoja, että mitä vaihtoehtoja on. Kunnolla paneuduttiin mun tilanteeseen siinä myyntitilanteessa, käytiin laitteen ominaisuudet läpi ja siinä vaiheessa niin olin aika vakuuttunut, että tällä mennään Svegonin laitteella. Automatiikka on mulle aika tärkeää, että pystytään sitä konetta säätämään sen tarpeen mukaan, ettei se välttämättä pyöri samalla teholla koko ajan ihan turhaan. Ja varsinkin kun se on uusi laite, niin siinä on sellaisia ominaisuuksia, mitä muissa välttämättä ei ole. Ja niin kuin sanoin, niin mulle tuo kännykkäohjaus on hyvin mielenkiintoinen, että näkee etänäkin, että mitä tapahtuu ja voi säätää ja niin edelleen. Varsin yksinkertainen ja helppokäyttöinen kännykkääppi. Ja lähinnä mä säädin siinä vielä vähän niin kuin itselleni ikään kuin parempaa ilmaa, jossa pystyy hiilidioksidimääriä säätämään niin, että ne on vielä niin kuin paremmat, mitä ehkä alun perin olikaan. Eli laskin sitä rajaa, jossa se ilmanvaihto tehostuu. Että tämmöisiä säätöjä niin kuin on hyvä, ja aikansa ehkä vie, niin kun ne säädöt on lopullisesti kohdallaan, mutta sen jälkeen niin ei paljon tarvitse enää puuttuakaan. Asennusporukka tuli melkein minuutilleen sinä aikana, kun piti tulla. Asennus ja kaikki homma meni todella mallikkaasti. Vanhan poisto, uuden asennus, käytiin säädöt ja muut läpi, niin oikein mukavasti ja hyvin toimi. Aikaisemmassa oli vakiosäätö ja tämä taas elää tarpeen mukaan, joka taas tarkoittaa sitä, että puhallusta on välillä vähemmän ja jonkun verran aikaisemmin oli tietyissä paikoissa ääntä, joka tuli puhalluksesta tai siitä, kun ilma kulki kanavissa, mutta sitä ei nyt kuulu ollenkaan. Suihkussa kun käy, niin ne on peilisuihkussa ja siitä halusin, että ei höyrystyisi. Niin nyt saatiin sitäkin säädettyä sillä tavalla, että suihkussa jo käydessä niin peili pysyy ihan kirkkaana. Itse olen ajatellut, että ilmanvaihto on vähän semmoinen, että sen huomaa silloin, kun se ei toimi. Ja hyvä merkki on, että sitä ei huomaa. Eli silloin se toimii. Ja ei mitään isompaa ääntä, tosi hyvin äänettömästi toimii. Appi toimii hyvin, näyttää sitä tietoa, mitä mä sieltä haluan nähdäkin. Ja todennäköisesti aikaa myötä se appin seuraaminen vähenee, kun säädöt ja automatiikka on kohdallaan.